No morjesta vaan ja tervetuloa vuoteen 2024. Yes, yes, yes. Pistetään vähän tota videopörssin suhteen vähän pakettiin tota vuotta 2023. Elikkä jos et tiedä mikä on videopörssi, niin se on se tota tällä kanavalla nähtävä live-ohjelma, joka on sellainen kerran kuukaudessa sitten tulee. Ja siinä käydään läpi sitten näitä Huutonetin kalleimpia kauppoja, parhaimpia kauppoja, hauskimpia kauppoja ja sen semmosia. Niin tota, tässä ohjelmassa tosiaan käydään nyt näitä kalleimpia hintoja läpi DVDn ja Blu-rayn ja VHSn osalta. Osa näistä mulla olikin ja osasta näette sitten kuvan. Ja sitten tää lista, mitä käyn tässä läpitte, niin se löytyy kokonaan tuolta Videospacesta kyllä. Ja sitä päivittelenä silloin tällöin, kun tulee uusia sitten hyviä entryjä siihen. Ja mä oon pistänyt siihen suoraan linkin tähän kuvaustekstiin, tähän kyseiseen listaan. Niin voitte käydä sitä sitten ihastelemassa, jos siltä tuntuu sitten kyllä. Yes, mutta aloitetaan tämä lista ja aloitetaan ensin näistä Blu-ray-levyistä. Koska niissä ei välttämättä ollut niin korkeita hintoja kuin DVD- ja VHS-levyissä, mutta aloitetaan tästä ilmiselvästä setistä, eli kyllä kyllä, Jim Carrey-elokuva, nuija ja tosi nuija, eli tämähän on yksi näistä kalleimmista Blu-ray-levyistä sitten jostain syystä tämä hassun hauska ysärikomedia kyllä, ja nyt puhutaan niin nimenomaan näistä suomikansista sitten, että missä lukee selvällä suomen kielellä tää nuija ja tosi nuija. Ja tämä elokuva on myyty sitten viime vuonna niin peräti kahteen kertaan. Eli tämä, mistä nyt näytän, niin maksoi 70 euroa. Ja se oli tuossa elokuun videopörssissä tämä kauppa. Mutta myös sitten maaliskuussa tämä on myyty hintaan 52 euroa. Sitten toinen videopörssi, erittäin tuttu titteli, eli John Carpenterin filmi Hyökkäys poliisiasemalle sitten, niin kuin, oi. Tämähän on Atlantic-filmin Blu-ray sitten, ja aika hieno kansikuva tässä mun mielestä on kyllä tässä suomalaisessa Blu-rayssa. Ennen kuin 4K tulee, niin tästähän vielä maksetaan jonkin verran euroja, ja tämä kappale sitten meni tammikuussa niinkin kovaa hintaan kuin 73 euroa, mutta myös viime vuonna se myyntiin sitten myös 35 euroon sitten toukokuussa, eli kyllähän näissä hinnoissa on sitten vähän tällaista huojuntaa ja vaihtelua, että se myös tässä todettakoon sitten, mutta tää on hyvä löytö, jos tää jostain kirppiksellä löytää sitten halpaa hintaa, mutta voi olla vaikea, harvinainen se on. Sitten jälleen kerran vanha kehäraakki, eli Piina MGM SFS film Blu-rayna sitten James Caan ja Kathy Bates Stephen Kingin kirjan perustuvassa Rob Reinerin ohjaamassa klassikko filmissä. Oikein hyvä filmi kyllä tämä, ja tämä nimenomaan tämä Suomi kansilla, missä mun mielestä ihan tyylikäs kansi tässäkin, niin tästähän maksetaan aika paljon. Marraskuussa tehtiin kalleen kauppa tästä Piinasta 2023 marraskuussa, ja se oli 85 euroa, ja tämähän sitten myytiin myös toukokuussa sit vähän aikaisemmin hintaan 71 euroa, että kyllä Piina on muutaman kerran liikkunut. Ja hei, huomatkaa se, että niin kun, tässä ohjelmassa ei välttämättä ole ihan kaikkia, ja myöskään se, että niin kun mä en välttämättä aina kaikkea huomaa jokaista kauppaa sitten, että niitä on saattanut tippua meikäläisen verkon ohi, mutta tässä on se, mitä minä tiedän, ja Piina on kyllä semmonen perinteinen titteli, mikä on monta kertaa ollut videopörssissä sitten. Ja jälleen kerran videopörssin vanha tuttu, kaikkien perhe-elokuvien äiti, Serbian film, erittäin groteski ja ehkä typerä elokuva kyllä. Tämä Serbian film kertoo serbialaisesta pornoteollisuudesta, ehkä vähän lähtee keulimaan muutamassakin kohtaa, mutta niin kuin kuitenkin tämä on haluttua kamaa tämä. Ja tämähän on siis skandilevy, tämä ei ole suomalainen, tätä ei ole suomalaisella kansalla edes saatavilla, mutta eli siis skandi tarkoittaa sitä, että siellä toi yhteispohjoismainainen tämä takakansiteksti sitten on neljällä eri kielellä sitten. Mutta siitä huolimatta tämä on aina kovassa hinnassa kyllä. Ja toukokuussa tämä meni hintaan 100 euroa! 100 euroa! Ja sitä ennen sen lisäksi se on myyty myös elokuussa hintaan 99 euroa ja syyskuussa sitten hintaan 75 euroa, että kyllä tää on semmonen, mikä on niinku kovin hinnakas kyllä tää Blu-ray sitten, tämä Serbian film, että otahan talteen, jos tulee halvalla vastaan.
sitten tämän katsauksen ainoa 4K Ultra HD-levy. Tää löytyykin meitsiltä ja tää on mun mielestä yksi siisteimmistä julkaisuista. Tää Once Upon Time in Hollywood Special Edition 4K Ultra HD ja Blu-ray Edition. Täällä on myös mini-älppäri ja mini-julistekin sisällä. Tää on nimenomaan se skandipainos, vaikka se ei nyt ei päälle päin tässä näy, kun mulla on se J-Cardi on tuo jossain laatikossa. Niin tää tuli CD-onissa silloin myyntiin. En mä muista heti tuoreeltaan, kun tää tuli kotivideolla. Ja mun mielestä se myi heti loppuun ja itse maksoin 75€ tästä. Ostin se, pisti heti tilaukseen, kun se tuli sinne. Itse asiassa se oli mulla Amazonilla piti tilata. Se oli ostoskorissa jo. En niin ole mitään tietoa, että tuleeko tää Suomessa. Sitten kun yhtäkkiä huomasi, oi jui, se tulee CD-onilta sitten, niin heti pisti. Ja siis sama setti, mikä on ulkomaillakin. Heti pistin sen tilaukseen sitten kyllä. On hieno paketti, kaiken puolin näyttävä ja kekseliäs setti. Se, mikä tässä nyt on huono, että se vähän huonosti mahtuu hyllyyn sitten, kun se on ihan eri muotoinen kuin noin tavalliset Blu-rayt, 4K, mutta ei se mitään. Tämähän on, filmi on kyllä paikkansa kunniapaikalla hyllyssä ansainnut. Mutta kerran olen nähnyt tämän myynnissä viime vuonna ja se oli hintaan 150€. Kyllä, se on kova hinta tästä setistä, mutta hieno boksi kaiken kaikki. Ja sitten siirrytäänkin jo VHS:n puolelle. Ui, vanha klassikko Manaaja. Vanha klassikko Manaaja, joka on yleensä helvetin paskassa kunnossa. Ja tää meikäläisen kappale ei ole yhtään Pekkaa pahempi. Eli siis tällä ei tule juuri mitään, koska ne on näitä Akvan paskakasetteja. Ne ei toimi enää nykyään. Mutta tää taisi olla ihan hyväkuntoinen kappale sitten. Ainakin myyjä niin siinä ilmoituksessa ilmoitti sitten. Se oli elokuussa, kun sitä käsiteltiin elokuun videopörssissä. Ja tämä meni semmoiseen hintaan kuin 200€ vanhasta VHS-kasetista, josta sitten about samoihin aikoihin tuli se uusi 4K Blu-ray, mutta se todistaa sen, että kyllä Manaajalla on kysyntää ja tää ei ollut mikään poikkeus tämäkään kertas. Sitten tämmönen filmi kuin Smokey ja Puhaltaja jengi ei ole mulle tuttu filmi, ei löydy meikäläisen hyllystä, mutta sen voi kertoa, että siis Nordic Video, niin se kyllä aina niin kuin hinaa hintaa aina ylöspäin ja tää on siis ensimmäinen kerta, kun mä oon ikinä nähnyt tätä myynnissä, joten periaatteessa se on ihan perusteltu tämä hintapyynti, mikä tästä nyt maksettiin. En lähtenyt kisailemaan tästä, koska niin kuin se on vähän toi Smokey ja Bandit ja tämmönen country tämmönen maantie-elokuva, niin ei oo ehkä välttämättä niin kuin meikäläisen juttu, että tämmönen just konna ja koukku ja näin, mutta niin kuin tässä nyt kuitenkin on tämmönen kopiofilmi Smokey ja Puhaltajajengi ja siitä maksettiin huhtikuussa 2023 201€, jee! Sitten myös 201€ maksettiin tästä Kuutamoratsasta ja filmistä. Tää on ainoa kerta, kun on ikinä nähnyt tämän filmin myynnissä. Ja sen verran voi sanoa, että niin tää oli mun wishlistillä pitkään, koska tää on Ace-filmin näitä viimeinen julkaisu, mikä multa puuttuu. No okei, kyllä multa puuttuu se joku satana paska lastenohjelma, mutta ei se mua kiinnosta. Mutta Ace Film on tosi marginaalinen julkaisu. Ja sit kun tää oli myynnissä, niin meikäläinen täräytti sitten tän kummallisen japsifilmin sitten huutaa. Ja se oli minä, joka sen maksoi perskalle sentään. Ja 201 tästä sitten tuli pulitettua, kuten tästä Smokey ja Puhaltajajengistä joku toinen makso sitten. Mutta Kuutamo ratsastaja nyt on vihdoinkin ratsastanut tänne ranchille, joten se olkoon siellä ja pysyköön tallissa. Blu-rayta taas sitten. Tämä ei paluuta Blu-ray, mikä on ollut parikin kertaa myynnissä. Minä en ole tätä elokuvaa nähnyt, mutta sen tiedän, että tässä näyttelee Russell Crowe ja kovaan hintaan se aina menee. Ja tälläkin kertaa se meni niinkin kovaan hintaan kuin 207€. Tietääkseni tämä on Blu-ray-hintaennätys, mitä on koskaan maksettu Blu-ray-filmistä. Nyt ei lasketa mukaan siis jotain tämmöisiä massiivisia boksisettejä tai tämmöisiä, missä on monta leffaa, vaan niin kuin yksi ainoa elokuva suomalaisilla kansilla. Mutta huomattavaa on se, että tämä kyseinen filmi meni myös sitten marraskuussa, eli paria viikkoa aikaisemmin sitten, niin meni kaupaksi hintaan 191€, että erittäin kalliista Blu-ray-levystä sitten kyllä puhutaan mutta siis kertokaa ihmeessä ne, jotka on nähnyt tämän elokuvan, että mikä elokuva tämä on, miksi tämä on niin harvinainen, miksi tästä maksetaan niin paljon, koska mä en välttämättä ymmärrä tätä juttua.
Mä en oo tähän kausti näitä boksisettejä ottanut mukaan, koska niin kun, se ei oikein ehkä välttämättä ole ihan linjassa tällä, mutta niin kun kuitenkin tää saattaa olla semmoinen, mikä monelta saattaa löytyä niin kun lahjaksi saatuna hyllyn perältä, eikä ole katsottu. Fennada-filmi, täydellinen kokoelma. Eli 62 vai 63 DVD-listä vanhaa Suomi-filmin klassikkoa löytyy tästä boksista. Ja se niin kun sanoo justi, että niin kun, nää on just semmosia, niin kun, mitä on saattanut saada lahjaksi, niin kun, tiedätkö, että olisi tämä mummulle tämmönen paketti, että kun se vaan tykkää näitä katsella, mutta mummu ei ole jaksanut ikinä katsella. Tai mummu ei välttämättä olisi osannut operoida hänellä myös ostettua DVD-soitinta, kyllä. Mutta kuitenkin, any case, tämä boksi, mahtava jättiboksi, 62-63 DVD, mitä siinä nyt onkaan, se myytiin hintaan 214 euroa myyty. Se on marraskuussa ollut, lokakuussa ollut 2023, ja tässä tosiaan tarkastetaan vielä toi levyjen määrä. 63 diskiä on tässä, että ei paha, en tiedä näin äkkiseltään, mitähän se on, 3 euroa kappale per diski sitten, että per leffa, niin ei kai se sitten nyt niin kamalan paha ole. Vähän päälle 3 euroa, joo. Mutta sitten mennään takaisin yksittäisiin julkaisuihin, ja sieltä se tulee, Taistelu kultaisesta taljasta. Tää nyt ei välttämättä ole ihan sama julkaisu, mitä mulla on tässä. Nimittäin mulla on tässä Sony Pictures Entertainmentin julkaisu. Tää on myös suomikantinen julkaisu. Ray Harryhausenin efekti ryyditelty tämmönen fantasia-seikkailufilmi. Vuodelta 68, kun tää on sitten. 63 sitten. Niin, tää on monta kertaa aina, kun tää tulee myyntiin, se menee kovilla hinnalla. Mutta tosiaan tästä on se Egmontti, mikä on teoriassa on harvinaisempi, koska se on vanhempi, ja se on viimeksi mennyt sitten semmoiseen hintaan kuin 245 euroa, ja aika oli maaliskuu 2023, ja sen lisäksi se on myös helmikuussa samana vuonna mennyt hintaan 240 euroa, että kyllä, tästä voi tienata hyvät siemoset summat, jos tämä hyllystä löytyy. Pistäkää tämä mieleen Taistelu kultaisesta taljasta, niin jos haluatte myydä, niin kannattaa koittaa. Ja jälleen kerran VHS, äsken puhuin teille manaajasta, mutta nyt puhun teille mannajasta, mannajasta, joo. Melkein sama elokuva, no ei ehkä ihan. Tämä on Maurizio Merlin tähdittämä italianainen spaghetti western jostain 60-luvulta, jonka on ohjannut sitten semmoinen äijä kuin Sergio Martino. Ja tämä kädessäni oleva kappale on äärimmäisen harvinainen Videotape Center mustakantinen julkaisu, kyllä. Että näitä on todella vaikea löytää, kyllä näitä. Että nämä on ihan sieltä videon esihistoriasta, ihan alkupäästä nämä mustakoppaset. VTC Videotape Centerit. Ruotsin kautta levitetty tänne Suomeen sitten ja näin. Niitä on onks niitä joku 5 Suomessa julkaistu? Näitä tätä sarjaa yhteensä. Mutta mulla on tässä toinenkin esiteltävänä. Mutta tästä maksettiin joulukuussa. Kaupat lyötiin lukkuun ja hintana oli 250 euroja manna, ja se on siinä. Maurizio Merli kyllä teki kauppaansa. Sitten oi jumaan kautta kova VHS-setti, erittäin äärimmäisen kova VHS-kasetti, Eldorado-video, Koston käsi, mikäs tää oli, Now the Screaming Starts, kun oli tää alkuperäinen nimi sitten tästä elokuvasta, tarkastetaan se vielä tästä, and Now the Screaming Starts, niin tää on siis, en muista kyllä, että tää olisi kauheasti myynnissä liikkunut. Minä en ostanut tätä nyt tällä kertaa. Tää on ollut mulla vuosikausia hyllyssä. Mun mielestä ostin kans Huutonetistä, mutta se on ollut varmasti yli 10 vuotta sitten tai jotain semmoista. Ja ei ollut paha hinta silloin. Olisiko se ollut niinku tyyli joku 30 se hinta? Joku tietysti voi miettiä, että niinku, voi vittu, en kyllä ikinä maksaisi VHS:stä 30, mutta minä maksoin. Tässä on niinku hieno, uniikki kansityyli tämmönen. Mä en tiedä, tämmöiset silmät, joka kuikuilee tässä. Mä en toista kantta tiedä, niin kuin minkälainen olisi tämmönen, että tässä ei edes lue niin kuin leffan nimeä. Siinä lukee, että näistä kasvoista alkoi sukupolvien kirous sitten, ja takakansi on tämmönen. Mutta joo, tässä nyt kuitenkin any case harvinainen kasetti, ja myytiin hintaan 256 euroa toukokuussa 2023.
tietäkää se harvinaista setti. Sitten seuraavaksi DVD, jota meikäläisellä ei ole. Manchurian kandidaatti, huippufilmi, klassikkofilmi, paranoia, thrilleri, John Frankenheimeni 60-luvun elokuva. Mä en edes tiedä, että tää on Suomessa julkaissut ihan... Paitsi ennen, siis ihan vaan niin kuin pari vuotta sitten tuli vastaan. Olisiko tullut vuosi sitten? Mutta oho, en mä tiedäkään tämmöisestä Suomi-levystä. Mutta kyllä, kuvasta sen näkee, että Suomi-levy on olemassa sitten. Suomi-kansilla sitten DVD. Hyvin harvoin myynnissä, tai no oikeastaan ei juuri koskaan myynnissä. Mutta tällä kertaa se meni helmikuussa tätä vuotta sitten. Manchurian kandidaatti teki kauppaansa vaihto-ohjelmista ja vaatimattomaan 258 euron summaan, että siinä on kyllä aika hyvä hinta tästä kyseisestä kandidaatista. Mutta ei siinä vielä mitään, nimittäin Simbadin seikkailut Egmontin julkaisuna, näähän on tehnyt selvää jälkeä tuo huutopörssissä viime vuonna sitten kyllä, että näistä on niinku ollut paljon pöhinää moneenkin eri lähetysotteeseen, että monta kappaletta on ollut näitä kolmea Simbad-elokuvaa on ollut huutonetissä ja niistä on aina mennyt aika isoihin hintoihin on ne kaupat tehty. Se mikä mulla ei tässä oo, niin on toi Simbadin toi Simbad Merten sankari, se on se kolmas osa, niin sitäkin on mennyt reiluun sataseen kyllä, mutta tää on nyt näitä kalliimpia, tää ensimmäinen Simbad-seikkailu 58 vuoden leffa sitten tämä Egmont-filmin julkaisu. Ja tästä on maksettu sitten niinkin kova hinta kuin 261 euroa helmikuussa. Jälleen kerran. Sitten on ollut myynnissä kaksi kappaletta maaliskuussa. Hinta on 245 ja 225 euroa. Eli kolme kappaletta on mennyt. Ja kaikki melkein samaa hintaa. Eli 225 sitten tämä 261 euroa, eli Simbadi. Muistakaa nimi Simbadi, Egmontti, niin sillä ei, se on kombo, millä ei yksinkertaisesti ei voi vaan hävitä. Ja sitten tietysti väkivaltaviihteen ehdoton klassikko, leikkaamaton versio elokuvasta The Exterminator. Filmi, josta eräs toinen YouTuberi sieltä Oulun suunnilta tykkää aina puhua kohtalaisen usein. Ja minä en nyt puhu Japen leffablogista, vaan minä puhun herra elokuvasensuurista sitten kyllä. Mutta tää on se K20-versio, eli se ensimmäinen julkaisu ja leikkaamaton versio. Seuraava versio, se kultakantinen, on pari minuuttia leikattu ja sit siitä seuraava se harmaa kantinen ja omaksi versio. Nehän on vittu yli 10 minuuttia saksittu. Että tässä se on se ainoa oikea artikkeli kyllä, ja todellakin kuulit oikein, niin ikäraja on se tosiaan 20 vuotta. Ei suositella alle 20 vuotta lukee tässä. Ja tietysti 20-vuotiaalle sopiva on tää tohtori Sykerö kulmakuva. En ymmärrä, mitä tämä tarkoittaa. Tää on ainoa näistä VTC:n sinikantisista julkaisuista, missä on tää tohtori Sykerö-kuva mun tietääkseni. Ja haluttu kasetti on ollut aina heti niinku videon alkuajoista lähtien kyllä. Ja kyllä tätä silloin tällöin aina myynnissä näkyy. Mutta viime vuonna kerran oli myynnissä yksi kappale ja sen hinta oli 271 euroa. Ai. Ja tämä tapahtui sitten huhtikuussa 2023, että The man they push too far. Vieläkin kyllä tekee kauppaa. Sitten taas mustakantista VTC:tä. Lupasin, että täällä on toinenkin. En kusettanut todellakaan Django. Ehkä se kuuluisampi vielä näistä spaguvesteneistä, mitä mustakantisena julkaistu. Elikkä Franco Neron tähdittämä ja Sergio Corbucin ohjaama alkuperäinen Django, josta sitten ainakin inspiroituneena Quentin Tarantino on tehnyt oman versionsa, mutta eihän sillä ole kauheasti tekemistä tämän alkuperäisen kanssa. Huippuvesterni kyllä, mutta tätä ei julkaistu mun mielestä, ei, kuten Mannajaani, ei julkaistu toisena VHS-julkaisuna sitten. Ennen, paitsi Django julkaistiin sitten Future-filmen toimesta, mutta mun mielestä niin Mannaja julkaistiin DVD:llä sitten, julkaistiin Another World Entertainmentin toimesta, mutta kuitenkin hyvin harvinainen kasetti ja monet voi olla silloin, että ei edes tiedä tämän olemassaolosta kyllä tässä.
Mutta tällä kertaa, ei mulle tullut tämän, mutta niin kuin tällä kertaa joulukuussa tehtiin kaupat myös, kuten Mannajasta, ja hinta oli sen 300 €, että niin kuin, pistää vähän jo puhalluttamaan kyllä nämä summat sitten, mutta niin kuin sanottu, niin hyvin harvoin kyllä niin kuin kaupassa on myynnissä tätä Djangoa, niin kannattaa silloin tarttua, jos vaan kynnelle kykenee ja kiinnostaa tämä tämmöinen pölyinen VHS. Ja sitten ei olisi koskaan voinut uskoa, mutta siis ihmispaholaiset, eli toi Invasion of Body Snatchers, Philip Kaufmanin remake 70-luvun lopusta, yksi mun kaikkien aikojen suosikkifilmeistä, missä näyttelee Leonard Nimoy ja Donald Sutherland ja sitten Veronica Cartwright ja Brooke Adams, oikein hyvä paranoia-trilleri kyllä, ja on tämän katsonut varmasti miljoona kertaa, ja löytyy Blu-rayta, löytyy ja VHS löytyy ja DVDkin löytyy, ja 4K Ultra HD löytyy Kinolorbelta ja varmaan kohta löytyy sitten Arrow Videolta se 4K Ultra HD, semmonen siisti boksetti. Kyllä tää on niin hyvä filmi, mikä kannattaa monta versioa hommata. Jos et ole ikinä nähnyt tätä elokuvaa, niin ihan siis niinku vilpittömästi kyllä suosittelen. Tää on huikee pätkä kyllä tämä filmi. Ai niin, Jeff Goldblum tietysti, se meinas unohtua. Sekin näyttelee tässä elokuvassa kyllä. Mutta itsehän olen maksanut tästä Tampereen elokuva-aitasta 12 € aikanaan silloin, kun tää oli kohtalaisen uusi. Käytettynä on ottanut tän silloin, tai ostanut. Mutta nyt tänä vuonna sitten näitä oli useampikin kappale, ja nyt sitten 311 € niin oli ennätys tänä vuonna, viime vuonna. 311 € ja se oli sitten lokakuussa sitten tämä ennätys. Mutta myös lokakuussa oli samaan aikaan myös toinen hinta, ja se oli 205 €, että melkein satkun halvemmalla sitten oli lokakuussa. Mutta siis kyllä harvinainen ja ilmeisen haluttu elokuva tämä, vaikka onkin ei-anamorfinen widescreen-kuva ja parempiakin versioita on saatavilla. Mutta ei semmoista versioa, missä lukisi ihmispaholaiset, niin sitä ei ole saatavilla, jos ei nyt lasketa sitä VHS, mutta tää on semmonen, tää on se paperi, mistä ihmiset maksaa. Ja pysytään vielä skifissä sitten, tässähän tulee jälleen kerran klassikko. Ja aika lailla ennätyksiä silloin niin kuin rikottiin, kun tää tuli myyntiin. Se oli huhtikuussa viime vuonna sitten, ja niinkin korkeeseen hintaan tämä DVD myytiin kuin 340 € perskaale, 346 €, ja myös elokuussa oli hintaan 216 € ja 181 €. Ja myös kesäkuussa sitten taas maksettiin enää 73 €. Tästäkin huomaa, että hinnat todellakin totisesti elävät Puutonetin videopörssimaailmassa. Sitten semmonen filmi ei ole omassa hyllyssä, mutta ajattelin, että olisin lähtenyt huutamaan, mutta vähän epäilin kyllä, että vittinkö lähteä, kun oli aika korkea lähtöhinta. Olikohan se nyt 200 sit vai mikä oli tässä lähtöhinta, mutta VTC:n sinikantista kasettia, mistä ei ole muuta suomalaista julkaisua, ja ohjaajana tietysti Lucio Fulci. Mutta tämähän on tätä Lucio Fulcin perheystävällistä sisältöä, eli minä puhun valkeasta torahampaasta sitten. Ja se meni sen niinkin kovaa hintaan kuin 373 € joulukuussa 2023. Täytyy sanoa, että jos mä olisin ollut mukana huutamassa tuossa, niin kyllä mä olisin varmasti paljon ennen tätä hintaa luovuttanut, että niin kuin herranjumala, perheystävällinen Fulci, joskin tosi harvinainen, niin en mä kyllä 373 olisi kyllä lähtenyt kyllä, mutta tai no mistä sen tietää, kenties seuraavalla kerralla, next time gadget, next time. Sitten taas jälleen kerran VHS, joka aina puhuttelee kaikkia, eli alkuperäinen Tähtien sota, ja myös tällä Tähtien sota -tekstillä, että se, miten se alun perin on ollut suomalaisissa elokuvateattereissa, mikä sitten minun kummotti, että nykyään se on aina vaan Star Wars sitten jo. Mutta tämä on vuokrakasetti, josta on perinteisesti maksettu aika paljon, ja tämähän ei ole mikään poikkeus tämäkään myynti. Eli kesäkuussa tätä viime vuotta, niin se meni hintaan 400 €. 400 €, ja siis kyseessähän on huomio tietysti tämä alkuperäinen teatteriversio, ei mitenkään spesialisoitu versio, mitenkään muuteltu mitenkään sisällä mitään CG-efektejä, vaan se juuri se alkuperäinen teatteriversio, mutta 400, se on kova hinta.
itsehän maksoin tästä, mitähän mä maksoin. Taisi olla sekin aika kallis 200, mutta ei, kuka niitä muistelee. Se on mennyttä elämää, sitä ei ole edes tapahtunut. Nyt voi vaan myhäillä, että niitä yleensä on tuolla laatikossa. Sitten Exterminatorin kovin kaveri, Koston enkeli. Herra Jumala, mikä videovuosi viime vuosi oli. Siis niin tämä onkin myös sellainen kasetti, mitä ei kyllä kauhean usein myynnissä liiku sitten. Niin, mutta se oli Huutonetissä. Eli tämä on tätä, mitä mä kutsun niin sanotusti kovuusosastoksi. Suomalaista Fix-kaseteista. Siihen kuuluu sitten myös toi zombiverikosto ja nightmare ja valuva kauhu ja mitä kaikkea, kauheuksia, ihmissutta ja kaikkea. Mutta Koston sen henkeli on kiistatta yksi kovimmista Suomen videolla leikkaamattomana julkaistuista videoista kyllä. Ja helkkari harvinainen kyllä toi. Ja haluttu VHS-kasetti vielä tänäkin päivänä, vaikka tästähän on kyllä tullut se Future-filmin sangen hyvälaatuinen DVDkin kyllä. Mutta tää on Nikke Sound City, on leikkaamaton versio, ja sitten se on se toinenkin versio. Mikäs se oli? Se Viking-video kyllä, sitä mä en ole ikinä nähnyt. Mutta tää on varmaan se yleisempi kuin Viking-video, mutta en tiedä mitä se maksaa. Mutta kuitenkin enikäis tästä Koston enkelistä maksettiin tällä kertaa 400 €, ja se tapahtui sitten myös lokakuussa sitten. Mitäs on, kumman sinä ottaisit, Tähtien sodan vai Koston enkelin sitten? Okei. Tämä oli minun ostos. Tämä oli kiistatta mun vuoden 2023 kalleen ostos, jos puhutaan yksittäisestä filmistä, tai VHS-kasetista tietysti. Ja mitä helvettiä tämä nyt en olisi. Elä ja selviä. Voi vittu, kun on tyhmä kansi. Tää on Kolmoskanavaa. Tää on semmonen elokuva Soul Survivor. Ja vielä niin kuin pari kuukautta sitten täysin tuntematon Suomen videoharrastajille. Mutta kun tuli se impotti, niin sieltä muun muassa löytyi tämä sitten. Ja se tuli huutoon sitten. Ja meikälän lähti huutamaan siellä sitten, joudui ydinsotaan Tervolan kanssa sitten huutosotaan. Ja niin siinä kävi, että se oli mun synttäripäivä ja mä en häviä tänään. Enkä hävinnyt tänään sitten. Ja tää tuli sitten voitettua, tämä Elä ja selviä, hienosti nimetty kasetti sitten kyllä. Joo, mutta elokuvasta en oikein osaa sanoa mitään. Tää on jonkin sortin yliluonnollinen kauhuelokuva, missä joku lento-onnettomuus tapahtuu ja joku tyyppi selviää siitä, mutta sen olisi pitänyt kuolla siinä. Sitten se alkaa näkee jotain näkyä. Ilmeisesti jotain tämmöistä. Mutta kuitenkin tämä Kolmoskanavan kasetti, niin tästä sitten maksoin 400! Ja 4 €, oi iso tono, 404 €, ui. Mutta siinä se kyllä on sitten jo tää Elä ja selviä kyllä. Kolmoskanava on Kolmoskanava. Ja myöskin se piti sanoa, että jos sua kiinnostaa enemmänkin kuulla näistä mun video-ostoksista viime vuonna, niin mähän tein tuonne Videotalk englanninkieliselle kanavalle, tein live-lähetyksen niistä, että mä kävin läpi kalliimpia meikäläisen ostoksia, eli siis ei yleensä videopörssiostoksia, vaan meikäläisen, mitä mä ostin. Kävin siinä live-lähetyksessä, ja tässä on linkki siihen, jos haluat mennä katsomaan. Dallas-kasetteja julkaistiin Suomessa parisenkymmentä kyllä silloin Kalsar-videon toimesta. Mä en tiedä, olis nää semmosia jaksoja, mitä Suomessa ei ollut vielä näytetty vai semmosia, mitä oli jo näytetty, mutta ilmeisen varmaan epäsuosittu sarja tämä on, koska tää on hyvin harvinainen sarja tämä Dallas-setti sitten kyllä. Mutta kokonainen setti oli kaupan tossa viime vuonna. Se oli heti tammikuussa, siis niitä on harvoin näkee edes niin kuin yksittäisiä kappaleita myynnissä, että niin kuin, niitä ei ollut. Ja tätä itse lähdin huutamaan kanssa, mutta en sitten, ajattelin sitten, että luovutan sitten suosilla sitten, koska niin kuin, se olisi ihan siisti hyllyssä, mutta niin kuin, come on, en mä nyt mikään Dallas-ystävä ole kuitenkaan. Ei sitten menty sen pidemmälle siitä, mutta 460 €, miltä se kuulostaisi Dallas TV-sarjalta, eikä edes niinku kokonaiselta sarjalta. Seuraavana oli 475 € tämä kyseinen sateenkaarikasetti. Niin kuin sanoisin, että yksi harvinaisimmasta tästä sateenkaarisarjasta sitten tämä legendaarinen Nordic Videon sateenkaarisarja sitten. Niin kuin, se oli sitten myynnissä. Mä itse kans huutelin tätä kasettia jonkun verran, mutta sitten ajattelin, että lopetetaan nyt tässä, koska niin kuin, ei tämä elokuva mulle nyt niinkin kiinnostavaa kuitenkaan, ja sitten niinku se vähän niinku laimensi meikäläisen intoa tähän, mutta 475 € oli sitten
elokuussa sitten 2023 niin kaupat tuli sitten sillä hinta. Sitten jälleen kerran VHS-kasetti, jota ei meikäläisellä oo, mutta tämähän on tämän tyylinen filmi, tai siis kasetti. Elikkä tämmönen punakoppainen R-videokasetti sitten, missä on tää tämmönen erikoisuutena tämmönen nipsukka täällä kannen kyljessä. Ja tää on siis ihan uniikin kokoinen tää, että niinku ne ei oikein mahdu muuhun kotelotyyppiin kuin tähän tämmösen punaiseen nipsukoteloon sitten. Mutta tätä samaa sarjaa oli myynty kuuluisa Charles Bronsoni myös elokuva Teräshermo. Ja tämähän oli niinku yksi suurimpia näistä VHS-kaupoista kyllä viime vuonna, ja siis niinku ajattelin, että olisin ehkä voinut sitä lähteä huutelemaan, mutta sitten kun mä lupasin viime uutena vuotena 2023 uutena vuotena, että mä en nyt oikeastaan näitä tämmöisen NS-isoin niin kuin studioelokuvia osta sitten kovaa rahaa enää VHS, niin en sitten uutanut ollenkaan, mutta tietysti Ronsoni on Ronson, ja tietysti Teräshermo on yksi videopörssin niin kuin, ehkäpä niin kuin yleisimmistä vieraista. Ainakin niin kuin tällainen DVD-formaatista. Varmaan joka videopörssilähetyksessä on, niin ollut yksi Teräshermo sitten. Mutta niin kuin tämä Teräshermo tässä, niin se myytiin hintaan 477 euroa herran vuonna 2023, ja se oli jo marraskuussa sitten. Salaperäinen saari. Hyvin harvinainen Ray Harryhausen elokuva, tai siis Ray Harryhausen efektielokuva, 60-luvun seikkailuelokuva sitten, niin se myytiin äärimmäisen kovaa hintaa, ja se loksautti monelta leuat kyllä lattiaan, ja monelta meni pulla väärään kurkkuun kyllä, ja jauhet meni, joilla meni täysin perseeseen kyllä, kun ne kuulivat tämän hinnan. Ja nyt minä kerron sin, rakas katsoja, sinulle. Se meni hintaan 620 euroa! Oi, 620 euroa! Niin kuin tää on leffa, minkä helposti saa ulkomailta. Ja tästähän on muuten Powerhouse Indicator Blu-ray-julkaisukin kyllä. Mutta se on nimenomaan tämä paperi, mikä maksaa. Se, että se lukee Salaperäinen saari ja Egmont Entertainment, niin se on se, mikä niin kuin ihmisiä viehättää tässä. Niin kuin uskomatonta, mutta totta. Ja ymmärrän kyllä. Joo, mutta niinku 620 euroa, niin jäi, kun on suolasta. Mutta se tosiaan teki uuden ennätyksen siitä, että niinku mitä on maksettu DVD:stä, mutta se ei kauhean kauaa hallinnut tätä niinku DVD-hintaennätystä. Nimittäin, ai jumaan kautta, anatomia tuli ja räjäytti pankin perskale. Tämä meni heinäkuussa sitten niinku niinkin kovaa hintaan tämä ilmeisen keskinkertainen saksalainen thrilleri slasher elokuva. Juman kautta, mä en ole tätä ennen kuullutkaan kyseisestä elokuvasta, mutta se meni hintaan juman kautta 669 euroa. 669 euroa. Mutta marraskuussa meni toinen kappale sitten, ja se meni hintaan 300 euroa. Eli se ehkä vähän todistaa sitä, että olisiko siinä hinnassa ollut pikkusen ilmaa sitten kuitenkin. Ehkä pikkusen kyllä. Mutta anatomia tällä hetkellä on minun tietääkseni kallein DVD-kauppa kyllä. Jos joku on maksanut enemmän jostain, niin ihmeessä pistä kommenttia sinne. Mutta nyt varsinkin haetaan niin kuin suomalaisia julkaisuja ja myös niin kuin sitten julkaisuja, missä on yksi elokuva, eikä mikään niin kuin 60 DVD-boksi. Niin, mutta anatomia. Jos tulee kirppiksellä vastaan, niin älä hyvä nainen, älä epäröi ottaa se niin haltuusi sitten, jos hinta on jotain vähemmän kuin 600 euroa. Mutta vuoden 2023 kovin kauppa ei ole DVD, ei ole Blu-ray, se on VHS. Ja tämäkin tehtiin joulukuussa. Joulukuu oli selvästi ihmeiden aikaa huutonetissä. Silloin tehtiin monta kovaa kauppaa. Mä ostin toi Elä ja selviä ja paljon muitakin, mitkä näkyy siinä Videotalk-videossa. Mutta kuitenkin tämä
pyyhki kaikella muulla persettään tämä kauppa Juman kautta. Tämä on Litoprintin Select-video, mitä kaikkea Walt Disney home-video julkaisu. Tämä on Aku, Ankka ja veljenpojat seikkailevat ja tästä maksettiin 1000 euroa! 1000 euroa! Kuulit oikein! Kyllä sinä kuulit oikein sen 1000 euroa, voi perskale! 1000 euroa tästä valkokoppaisesta, pienikoppaisesta kasetista. Minulla ei tietenkään ole. Ja mulla ei ole yhtään näitä tämmöisiä Select-videon kasetteita, näitä pieniä valkokoppaisia, niin ei ole ikinä ollut. Mutta niin mun tietääkseni tämä 1000 euroa Aku, Ankasta ja veljenpojasta on toisiksi kallein videokauppa, mitä on ikinä kuullut. Ja se toinen kauppa sitten on vielä kalliimpi, se oli 1220 euroa vai 40 euroa. Niin se oli samaa sarjaa, niin se Tron, eli 82 vuoden, toi, oliko se 83, niin toi Walt Disney-elokuva, että siinä on kyllä niinku kovaa settiä, on keräilty kyllä, että niinku, niitä jos on, jollain on hylly täynnä noita Select-videoita, jostain mummulasta löytyy tämmönen valkokoppasten Disney-kasettien kavalkaadi, niin saattaa olla, että sinulla on käsissäsi pieni omaisuus. Se syy, minkä takia ne on niin harvinaisia, niin on se yksinkertaisesti se, että tämä justiin Disney ilmeisesti vaati, että ne, kun ne on tietyn aikaa vuokralla ja sitten kun ne loppuu se vuokra-aika, niin vedetään ne pois sieltä ja sitten tuhotaan ne kasetit. Ja jotenkin ihmeen kaupalla osa näistä kaseteista on sitten säästynyt sitten. Ja niitä ei varmasti ole jokaista näistä kuin ihan vaan kourallinen jäljellä kyllä, että se osaltaan selittää tätä massiivista hintapyyntiä, joo. Jep, tässä oli hei 2023 vuoden komeimmat videopörssikaupat, kalleimmat kaupat. Kerro tosiaan kommenteissa mitä pidit ja kerro aiotko tulla katsomaan seuraava videopörssi. Muistahan, että tää on se lista, on siellä Videospacessa ja linkki löytyy tästä kuvauskentästä. Ja muistahan tosiaan käydä katsomassa se mun videotalk-video, missä mä puhun omista ostoista. Käsitellään paljon enemmän vielä VHS-kasetteja siinä sitten. Hei, tämä tässä tällä kertaa ja kiitän todella paljon, että jaksoit katsella ja sitten seuraavaan kertaan, mikä se ikinä lienee ollakaan sitten kyllä. Se on nytten moro ja over and out. Jee! Jai, jai, jai.